ne on siistejä. Ihmisten pitäisi nähdä enemmän sun taidetta. Jep. Mä oon aina halunnut testata jotain katutaiteen tyylistä. Mulla ei ole kauhean hyvää oloa. Voitko sä hakea mulle vettä? Tiia? Oot sä kunnossa? Tiia? Tiia, herää! Maria, soita ambulanssi! Tiia pyörtyy! Tiia? Tialle todettiin tosi harvinainen hengenvaarallinen sairaus. Siihen on lääke, mutta se on niin kallis, että lääkärit ei suostu hankkimaan sitä. Mitä? Eihän se ole reilua! Tässä on Tian henki kyseessä! Mä tiedän, mutta meillä ei ole melkein mitään, mitä me voitais tehdä. Mä voisin kysyä vielä lääkäreiltä, mutta se tuskin auttaa. Tässä sanotaan, että keskussairaala seinää on kirjoitettu spraymaalilla, että täällä annetaan ihmisten kuolla. Joo, se on saanut aika paljon kritiikkiä viime aikoina, että mun serkkoa ei hoidettu kunnolla ja se menehti. Hei. Mikä on Tian tilanne? Ai oikeesti? Se saa sen lääkkeen. Mä tuun sinne heti.